Pitikö ottaa vielä noin risut, mitkä toit tohon nyt tullessa? Mun tekis mieli ampua sut, saatana. Aha, ai tekis. Onks sulla ase? Haista vittu! Onks sulla ase? Haista vittu! Onks sulla ase? Haista vittu! Haista vittu! Haista vittu! Haista vittu! Perkele! Haista vittu! Haista vittu! Haista vittu! Haista vittu! Perkele! Haista vittu! Keräätkö ystävällisesti noin risut? Kyllä, mutta älä leikit kovista, sä oot ihan hupiukko loppujen. Kerät, oot sä juovuksissa? Tiedätkö, en kuole, mutta kuule Kyrpä, minäkin oon tehnyt vartiomies Sammi. Joo, lenkillä. Joo. Älä leikit, perkele! Jeesusta, iso mies. Se oot ympäristön paskaaja. No perkele, että sinä näe saatana runkkari, mikä Se oot ison kasan tuonut siihen jo sit. Perkele, mitä? Minkä takia sä puhut noin epäkohteliasti? No perkele! Hupiukko. Haista perkele Jeesusta, iso mies. Se oot ympäristön paskaaja. Perkele! Haista vittu! Haista vittu! Haista vittu! Haista vittu! Haista vittu! Haista vittu! Vittu! Haista perkele Jeesus! Vittu! Vielä yöllä! Perkele! Tiedätkö mikä on YouTube? En tiedä, mutta Kyrpän syyllä oot mies. YouTube tietää kohta sinut. Joo. Perkele, että on Luukku auki ja risut kyytiin ja hyvää illan jatko. Haista vittu.